Oikeinpäin tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa katsotaan vähän uutta kontenttia tällä kanavalla, nimittäin Suomen huutokauppakeisaria. Mulla on ollut unelmana se, että pystyisi edes yhden jakson kattoon tätä formaattia. Ja nyt mä ajattelin koittaa, no toivottavasti oot vielä seuraamassa tätä kanavaa. Jotenkin tää on niin trikkeröivä ohjelma. Jaha! Ja se vasaran kanssa heiluu koko aika. Mitä se on meklaamista? Itse voisin meklata täällä pesäpallomailalla. Kolmannen, toisen ja viimeisen kerran. Vai miten se sanotaan? Ja sit mulla on koko ajan semmonen fiilis, että tää niinku kusettaa näissä kaupoissa. Ja ne kaikki diilit on tyyliä tätä luokkaa. Huutokauppahinta vois olla jopa 50 euroa. 80. No käteellä. 80. Yes. Eli Bill Nasin leimalla hakku, 100 vuotta vanha ja hinta. Ja 7000 euroa. Nyt. 7000. Yes. Ja sitten taas Markustakin on semmoinen fiilis, että se rikkoo enemmän mitä korjaa. Oho, se oli tämän päivän sitten tässä. 2000 tykkäystä, niin tehdään uusi video. Lätä ja lähtiä tästä. Mene sinä kotiin. Että tällaisia ennakkoluuloja mulla tän ohjelman suhteen. Hyi helvetti! Tätä ohjelmaa on tehty 16 tuotantokautta. Mitä nämä kommentitkin on, kun näitä on tullut ihan törkeen paljon. Tai että onko Markku läheistäkin sukua? Ei ole todellista. Kuulostaisin siltä. Ite kuulostat. Ollaan saatu vielä uusia superkiitoksiakin viime aikoina. Ihan älyttömän iso kiitos näistä. Heitä tää kanava tilaukseen, mikäli reality-aiheiset reagointivideot kiinnostaa sua, ja paina tälle videolle peukku ylös, jos keisarikauppia Markku kiinnostaa sua. Koskaan ei tiedä, minkä aarteen sitä eteensä saa, ja siinä se on tämä jutun suola. Ja aina kun nää edessäni vanhaa romuani, niin multa valuu kuola. Mikä ihme? Tuohan ei ollut lähinnä joku lihanuija. Tuolla mitään meklata, tuolla tehdään ruumiita. Riippukeinu, pizzauuni, taikalamppu, joulukuusen koriste, soitin mikä opettaa soittamaan, hierontajuttu ja pari kappaletta. Jotain joulukuusen koristeita. Ensimmäinen ajatus mulla taas, että kuka ihme tällaisiakin ostaa. No niin niinku omaa silmää, ihan tommosta niinku romua. Romua tuovat tonne. Ne on erinomaiset tuotteet. Niinhän ne näyttää sanoa, että romu on toisen aarre, niin olkoon sitten. Ja näille tuotteille teillä on varmaan mielessä jonkunlainen hinta. 888 euroa. Nähän nauraa jo itsekin omille tarjouksille. 400 euron kauppa. 425. Loistavaa. Ja siitä onnistuttiin saamaan sitten pari hunttia voittoa. Tää vähän niinku sun lempikoru vielä oli. Kyllähän toi harmittaa tosi paljon, että se koru hajos. Mä oon saanut sen joltain fanilta lahjaks. Ja siitä sitten vaan liimalla kasaan ja takasi kaulaa. Ei sitä kyllä liimalla korjata. Yleensä aina pyrin tekemään edes jotain sinne päin, mitä tehtäväksi annetaan. Mutta tällä kertaa tehtävä on ihan mahdoton. Tänään Helsinkiin ja Sofia Zidan luokse. Mehän muuten nähtiin Sofiasi Andy McCoyn Marja Veitola Yökyläs jaksossa. Oli erittäin hyvä ohjelma. Päästäisikö me taas tälläkin kertaa näkee Andy uudestaan? Tiedätkö mitä mä vähän haaveellista olisi meille myynnissä? Tiedän. Andy McCoyn taulu, koska Sofia on Andyn kaveri. Arvasin. Aika törkeetä mennä sieltä sitten toisen taiteilijan luo ja etsiä toisen taiteilijan taidetta. Ja Heliäkin hävettää tää toiminta on niin paljon, että haluaa vajota maan alle. Mulle on kerrottu näin, että Andyn taide voisi olla semmonen sijoitus, että se kannattaa. Eihän sieltä sitten muuta löytynyt kuin hattu. Yksi oli aika tommonen violetin sävyinen. Tuskin maksaa tosta ees euroa. En maksa euroa. Yllätys. Tuommoinen lakki kun myydään 30 euroa. 105 euroa ensimmäinen. Hellehattu 105 euroa. Vettä sataa aivan kaatamalla. Ja 105 euroa. Kolmas kertaa nyt. Tuleeko kyyneleitä? Onko sinun taidetta? Täällä on kaikki kuule meikäläisen tekemiä. Pienoinen pettymys.
oliko se oikeesti löytävänsä tuolta Andyn tauluja, kunnes bongasi Andy McCoyn tekemä kitara? Mikä on tämä? No se on minun ja Andyn tekemä kitara. Paljonko maksaa? 1800. 600. Saanko mä soittaa puhelun? Saa. Soittaa poliisit hakemaan tuo Akin tuolta pois. Taitaa olla osoite aika lailla selvä tässä vaiheessa. 1000 euroa kaupat kiinni. Maksettiin 1000 euroa. Tänään kun tavarat myytiin, niitä tuli 2150 euroa. Mitähän Andykin sanoo tohon, kun kuulee, että tollasen profiitit veti välistä. Painu tikkule, eikö mä saatuna pidä sotantava lähti. Taitaa tulla turpaa oikein kunnolla, ei hyvältä näytä. 1, 2, 3, 4 tietokonetta, kirjoituskone, reikäkorttikone, sanelukone, laskin ja näille tuotteille sulla on mielessä jonkunlainen hinta. 650 euroa. Syntax error. Kokonaishinta, että mä pystyn näistä maksamaan kaikista sulle 100. 100 euroa? Antiikkituotteista? Leki täijä meni johonkin museoon. Kaatopaikalle joutaa tämmöiset vanhat tietokoneet. Mitä helvettiä? 300 euroa. En maksa tuommoisia summia. Ja kun on kyseessä vielä museotoiminnan tukeminen. En maksa 300 euroa. Saatte sillä saada 50 niin kaikki tavarat. Satanen näistä. En tiedä miksi tarjoaa, mutta tuot. Sovitaan. Kuka ei maksa etes vitosta? Ai tosta ei kukaan maksa yhtään mitään. 60 ensimmäinen. 60 toinen. 3. kertaa. Nyt. Tämmönen linnunpönttö tosiaan tuli ostettua, että... Ja pittuli vielä näille huutokaupassa voittaneille. Kuka ei maksa rikkinäisestä etes vitosta 60 euroa hinta? Tää ei kyllä tiedä hinnosta sitten yhtään mitään. Minä en tiedä. Sano aina vaan, että ei tästä yhtään mitään kukaan maksa. Maksettiin 100 euroa, niillä tuli 665 euroa. Yes. Kyllähän se satainen niin kuin liian vähältä tuntuu. Vapaaehtoistyötä tässä tehdään, että meille pienikin summa on tärkeä. Eikö olisi ollut vaan kannattavampaa tuolla museolla kaupata ne jossain itse ja saada siitä sitten joku 400 euroa voittoa? Jos muutenkin on sitten rahat tiukalla ja jokainen euro ratkaisee, niin kehtas vielä tingata sitten tuolla. Siinä kohtaa, kun kamerat sammuu, niin voi todeta, että painukaa helvettiä. Ja huutokaupassakin se vielä löi tuolla pasaralla näitä antiikkitietokoneita. Huhhuh, mikä sade. Nyt onkin kunnon huutokauppakeli. Ei haittaa vesisateet. Ja siellähän se on mätkii sillä vasaralla. Tervetuloa huutokauppaan. Ensimmäinen tuote, kohde numero 1. Kuparipannu, 200 euroa, 250, 400 euroa tarjottu, 450, 500. 500 euroa tollasesta pannusta. Mikä nois kuparipannuissa nyt sit niin kiahtoo ja mikä niissä oikein maksaa? Hetken aikaa kun tossa sellasin vähän interwebsiä, tuli sellainen video vastaan, missä joku huus kuparipannun 1000 eurolla. 1000 euroa toinen kuparipannua pyydämme mimmareita. 1000 euroa ensimmäinen, toinen ja 3. kertaa. Nyt 1000 euroa. Arkkupa se näkräs tällä viikolla tämmösen kaulakoru. 70 euroa. Myytkö? 3. uniikki kaulakoru, desinkkipyy Markku. Nyt kun huomattiin, että nämä korut menee sitten kaupaksi, niin myydään kaikki vaan mitä irti lähtee. Eihän Helin edes pitänyt tätä myydä. Siinä olisi nyt Helille semmoinen kestävä koru, ei säry vaikka tippuukin. Pistäkö sehän nuo vaikka myyntiin? Myyntiin? Niin. Mä pidän tän kyllä itsellä. Kyllä tuo on niinku kaiken valmis huutamaan ja kauppaamaan, kun vaan saa jonkun hinnan tavaralle. Myyntivuoro on kultaraha. Onks tuo legitees oikeeta kultaa? Kulta on kulta ja pelti on peltiä. Ja silti no se peltipannut maksaa enemmän. 335 euroa tarjottu nyt. Ensimmäinen, toinen ja 3. kertaa. Nyt. Kulta ei oo ikinä huono sijoitus. Kyllä se on sillä, että kulta on peltiä. Kaikki tavarat on myyty. Me nähdään taas seuraavan videon parissa siihen asti. Moi moi! Andyn signeeraus kitarassani se toi rahaa.
Scotland that Linda die you.